Picassoa vai? Oikeesti? Mä haluan jutella sun kanssa vielä lisää. Kerro jotain. Siis tää oli, mä ostin, tää oliks tää 7, kun mä ostin, ja se oli edelleen ihan raakinen. Joo, ja se ei kyllä kehittynyt sit muutamassa vuodessa yhtään mihinkään. Se meni johonkin ratsastuskouluun tai talutushevoseksi. Nyt on paine, että näyttää, että kyllä tästä jotain kuoriutu. Oh, vitsi, että maailma on pieni. Itto, eihän mä pysty keskittyä rataa enää ollenkaan. Joo. Mä voin kertoa, että se on ihan super sit, kun se hyppää, mut hän on vielä niin kokematon, että hän tuli mulle pari vuotta sitten. Niin. Silloin hän oli tosi kokematon, me kiellettiin 60 ulos. Piksu näytä! Yeah! Sinne.